Tää on KTM 5 Mikko! Tää on Kotari 530 EXE. Natal. Ja viime kaus. Mä olin koko vuoden Intissä tammikuusta joulukuuhun. Se oli kyllä ihan kivaa. Mietihän nyt ihan uusiksi. Uusi ihan totta. No, joo. Okei. Tähän pinkkiin Kotariin olisiko tullut 15 tuntia. Ja siinäkin varmaan suuri osa oli stadis ihan ajelua vaan. Et ei pahemmin. Mut. Ja Crossit pyörää varmaan ehkä vähän enemmän, mutta ei kyllä paljon siinä. Tuli aina välillä reenivapaalla kun iltavapaalla ajettu, mutta ei kyllä pahemmin. Tää on tää pinkki pyörä, minkä joku saattaa ehkä tietääkin. Käppärimme on rakentanut tähän. Tänne näin. Elikkä tässä on tää Makura kahva. Se tulee tähän takajarrun työsylinterille. Ja sitä kautta tuohon samalle satulalle. Että ei oo tarvinnut laittaa toista satulaa. Ja Akrapovikin tehoputki löytyy. Tulee ihan hitokseen teho. No okei, ääntä tulee. Tässä nyt on näitä rautahäkkyröitä, missä voi pitää jalkoja, käsiä ja ruumista ja ihan mitä vaan. Kyllä sitä tulee harrastettua. Tietenkin suljetulla alueella, kun ei sitä liikenteessä saa tehdä, sehän on selviä, mutta kyllä useampi rengas menee käsissä. Joo, tai siis nämä pyörät on Kawasakin 636. Siinä on ihan perus tunttivarusteet. Runko on vahvin kehitsetty. Denttitankki tietenkin. Ollut kovalla käytöllä. Käppärisettikin löytyy. Raudat ja subkeitsi on Force-tuntilta. Hemmetin hyvää tavaraa. No sit on vanha kunnon ilmaöljy Suzuki, mikä pelaa kelillä kuin kelillä. Ainakin itelle Henkko sellainen oikee rähinäpyörä. Tavallaan nää on niin pommin varmoja tekniikalta ja muutenkin osia saa paljon ja itse saa tehtyä. Ja että totta kai uudet pyörät on tehokkaampia ja kaikilta osin parempia, mutta tässä on vaan sitä jotain. Viime syksynä katkes jalka. Tää sääriluu katkes, pohjaluu murtu. Pieni ihonsiirre siihen vielä kylkeen ja ihan jäi vaan puhtaasti raudan ja asfaltin väliin. Siitä ei voinut minkään. Parasta viime kesässä. No Smash oli ehkä yhtenä. Se on Virossa järjestettävä sellainen kumipäiden tapahtuma, että siellä oli koko viikonloppu sitä itseä, että renkaan polttoa ja stunttikisoa ja ehkä muutama olut siihen sitten illan ratoksen. Ei sieltäkään ilman arpia selvitty, että oliko 6. vai 7. renkaan kohdalla niin vähän levahti punosta pyllylle ja virolainen lanssikuski laittoi pepantteenia ja koko vartalon vaipan, niin oli kiva tulla takas Suomeen, kun voinut istua kunnolla.
Tosiaan, mä oon Mikko. Tää on tämmönen 4-puolikas kotari ja tarrasatsit saatiin joskus aikanaan voitettiin ja muut erikoista tässä olekaan kuin toi keulima rauta, missä pitää jalkoja ja tulevaisuudessa ensi kesäksi voisi tarkoitus saada käppäri. Sit saa taas vähän erilaista temppua tehtyä. Ja mä tykkään vähän hupsutella ja Tää menestä lentää vielä siitä songan yli. kumin poltto on kyllä hauskinta, kun siinä ei tarvitse miettiä. Mistäs tää on? Nyt kuulen. Ei. Ootas mä vielä tiukasti. Mä ajan kavan 4,5. Se on ollut tosi hyvä, oon tykännyt kavaa on mun sydäntä lähellä. Sillä mä oon ajanut jo pitkään. Vähän sitä on mulle itselleni iskarit on tehty ja jotain pientä on koneeseen kanssa tehty. Kytkintää ehkä eniten muokattu mieleiseksi. Mulla on pääpaino näissä hommissani tuolla Rossi-puolella kilpailla MXB-luokassa. Tänä vuonna taas pitäis päästä sinne ajamaan ja kun on vihdoin polvet korjattu ja molemmista polvista leikattiin eturistisiteet tuossa vuoden sisään. Rossi lisäksi ajelee minirossilla ja käydään välillä vähän kikkailemassa ja sit tulee just tämmösiä vannehommia tehtyä ja maalailtua ja sit tulee noita pyöriä rassattua jonkun verran, kavereitten pyöriä ja omaa pyörää. 1,5 vuotta siitä nyt on, kun on viimeksi erää päässyt, mutta enää ei oo kauaa odottamista jäljellä. Kohta taas mennään. Always watch your back or get swallowed by the wicked. Came from the low end, running and catching like Owens. Faking folks out, running long routes. Fire in my eyes, got hunger like a hostage. Got wings on my back, can't fly like an ostrich. Mirage in the big lights, I'm trapped for the small guy. Dollar Minder cast, Mickey D small fry. Cry now, laugh later, none come greater. All on your back, attacking like an alligator. You won't find if you stand by, watching the birds fly high, waiting for a miracle. Trying to maneuver to escape the lie. You take all that you can get, you fake it till there's nothing left. It's living in regret. Lost mind, lost star, how we gon' make it up? Organize the party for the cops come and break it up. Get in where you fit in, relax, take a deep breath. If you can't make it, then fake it till there's nothing left. Lost mind, lost time, how we gon' make it up? Organize the party for the cops come and break it up. Get in where you fit in, relax, take a deep breath. If you can't make it, then fake it till there's nothing left. You won't find if you stand by, watching the birds fly high, waiting for a miracle. Trying to maneuver to escape the lie. You take all that you can get, you fake it till there's nothing left. It's pain and living in regret. You won't find if you stand by, watching the birds fly high, waiting for a miracle. Trying to maneuver to escape the lie. You take all that you can get, you fake it till there's nothing left.
This pain and living in regret.